Ja sitten 2 keltaista kumminkin karvaa ja sitten työnnetään sellaista jäähy tulee nyt sitten siitä selästä työntämisestä. Kyllä, toivotaan, että se vielä tässä löytyy 60 minuutin aikana. Näin, ja sitten haetaan, ai että oli kyllä kilometriä vaan tuosta rautatieasemalta, nätin matkan päässä on kyllä. Ja näin sitten Peltokangas pääsee nostamaan ja sitten Poutaselle ja Petrus! Kulman rajalla pitää edelleen pallo, ei lähdekään nousemaan siihen maalille. Ojasti kääntää sitten Huhtalan kautta toiselle puolelle. Ja nyt tulee jälleen veto ja sitten loistavaa hakuu sitä Rajalalle. Rajala pistää pallon ja katoo nyt sitten mitä tekee. Ja sitten vielä lähtee harhauttelemaan ja tulee rangaistus. Tuleeko sitten rankkari? Kyllä. On liukas kaveri tämä. Tästä torjuntaa ja vähän momentumia peliin. Siitä se sitten avautuisi. Mutta ei. Peliminuuttia käyntiin. Ja näin jälleen haetaan siihen Hietamiehelle. Hietamäe loistavasti hakee sinne Rajalalle. Ja mutta niin yrittää hakea ja sitten jälleen kääntyy peli toisinpäin. Ja uutta vetä rangaistus tulee. Vaan laittaa aina välillä. Edelleen Rekola lähtee lämäämään ja Eetu Hautainen pitää loistava käsitorjunta. Siinä on mihin päin palloa pitäisi pistää. Pistää sitten Ojastille siihen. Ojasti aivan vapaana. Siellä Den Kliberin melkein. Ei aivan. Laitaan, mutta ei. No niin, sitten Peltokangas pääsee sitten antamaan Isoaho tulee vetämään ja sitten tulee Isoaho pistää Rajalan kautta peliä, mutta nyt peli kääntyy nopeasti Jössille. Pääseekö vetämään? Pääsee, mutta suoraan Huhtalan jalkaan tällä kertaa pallo ja Hietamies on 2-1 tulla ja näin. Rajala maalaa ja Hietamies neljännenkin yrittää tuossa tehdä, mutta pallo pyörii nyt sitten Siuntion maalin takana. Huhtala pallossa nopeasti haetaan Rajalalle ja hyvä harhautus siinä olikin ja 4. maali oli lähellä, mutta ei pelaa rauhallisesti vaan alaspäin. Ja 3. erä puoliväli yritetty edelleen. Ja sitten tulee harhasyöttö. Näin, pääseekö Peltokangas sitten pallo? Pääsee, yrittää syöttää Poutaselle, mutta Poutanen ei saa sitten palloa koskaan. Siellä on sitten Kosola ottaa vauhilla pallo ylöspäin ja ai, Kosola! Mattila ei, no lähtee vetämään ja vetää oikeaa yläkulmaa. Korjaa Ahonen ja Ahonen yrittää sitten antaa sitten Peltokangas. Ja sitten tulee Rautanen, veto tulee Hietanen. Tulee vähän mailaa. Mutta ei se riitä. Määttälä pallossa kääntää sitten Petrus Poutaselle, ei ole tilaa syöttää poikkaria sieltä. Sitten tulee poikkari ja näin! Peltokangas sitten, ja sitten kaatuu miestä jälleen siinä ja vapaari tulee coachille. Ja näin sitten Kinnunen maali!